Siinä on Pekan kortti. Pekka on ollut mallihommissa. Niin. Sä oot saanut sen tuolta Sano ja Nuppuserkulta Jaanalta. Jaanalta. Sano Jaana. Ja Kimmoseralta. Ensimmäisestä luukusta paljastui pieni koira. Mitähän toisesta luukusta paljastui? Äiti kattoo. Ota, pidä tuota vähän aikaa. Kato, siinä on tämmöisiä pieniä luukkuja. Koira. Niin, siinä on koira. Onko sillä hattu päässä? Se on Pekka. Anna sinä äiti näyttää. Ihan pieni hetki. Toisessakin luukussa on koira, jolla on tonttuhattu päässä. Kato. Koira. Niin. Tapio kaltereiden takana. Pistetäänkö se pistetään se tonne kirjahyllyn päälle, eiks niin? Nouseks sä ylös, nousakko? Ota tutti pois. Joo, hyvä. Tutti Ei, ota tutti pois. Äiti nostaa sut sitten. Vaihdetaan vaippa ja mennään syömään jotain, eiks niin?